Λείψη του μπέ. Erinomaista sunnuntaita kaikki Lypsytuben katselijat. Toivottavasti sulla on siellä hyvä fiilis ja vaikkei ookaan, niin tää tämän päivän lähetys tulee kyllä ihan takuuvarmasti kirvoittamaan hyvät naurut. Varsinkin jos saat aamulypsyn kuulija. No, oli miten oli. Ennen kuin me mennään tämän päivän videoihin, niin kerrotaan, että meillä on yhteistyökumppanina tässä ohjelmassa Ruutu Plus. Ja mä oon hankkinut teille todellisen spessutarjouksen. Tämmöstä ei ollut koskaan aikaisemmin. Eli sä saat alle kympillä Ruutu Plussan 8 kuukaudeksi käyttöön koodilla Lypsytube. Ota se käyttöön saman tien tai vaikka ehkä sitten ohjelman jälkeen. Mutta nyt me lähdetään katsomaan, että mitkä on mun mielestä aamulypsyn hienoimmat hetket. Suomi Pop täytti 20 vuotta viime viikolla ja aamulypsy tulee täyttämään 15 vuotta tulevana syksynä. Eli me ollaan Annin kanssa aloitettu aamulypsyn tekeminen jo vuonna 2006. Pitkä matka siis ollaan käyty läpi ja ymmärrettävästi kun ollaan Suomen kuunnellun aamuohjelma, niin aika moni on Suomessa päässyt jossain kohtaa kuuntelemaan aamulypsyä. Moni on laittanut mulle viestejä esimerkiksi, että aamulypsyä kuunnellaan jo toisessa sukupolvessa. Eli sitä on vanhemmat kuunnellut joskus aamulla työmatkalla ja sitten kun siellä on mukulat istunut takapenkillä, niin nyt kun on aikuisen, niin edelleenkin kuuntelee aamulypsyä. Voi herra jestas, kuinka vanhaksi mä tunnen itseni. Mutta mä oon sitä mieltä, että mun matka ei ole mennyt hukkaan, nimittäin mä oon itse naurannut matkan varrella aivan valtavasti. Tänään mä tuun kertomaan teille, että minkä takia mun mielestä aamulypsy toimii, mitkä on siinä ohjelmassa mun mielestä mageita juttuja, mikä on se aamulypsy DNA ja identiteetti, miksi se mun mielestä rokkaa vähän tarinoita mun suosikkiklippien taustalle. Tänään tulee Jaajon aamulypsyn top 5 klipit, mutta sitä ennen vähän lämmitellään. Eli 2006 Annin kanssa aloitettiin aamulypsy. Me ei silloin tunnettu toisiamme ollenkaan, mutta ymmärrettävästi kun nyt ollaan 15 vuotta tätä ohjelmaa tehty, niin moni on sanonut, että meillä on sellainen telepaattinen yhteys, että jos mä aloitan kertoa jotain tarinaa, niin Anni saattaa nauraa jo puolessa välissä, koska se omissa mielikuvituksissaan miettii, että mitäköhän tuolle Jaajolle on sattunut tai mitäköhän mä oon sanomassa. Sen lisäksi vielä, kun Annilla on maailman ihania herskyvin nauru, niin se on aiheuttanut hyvin hauskoja tilanteita studiossa. Tässä ensimmäisenä tulee hyvä esimerkki siitä. Mä rupesin kertomaan tarinaa, ja ennen kuin mä oon päässyt jos loppuun, niin Annilla räjähtää mehut nenästä. Lähdetään kuuntelemaan. Shaggy ja Nosson Door. Burmase. Sama. Burmase. Hakkinen. Missä muuten on Shaggy? Hyvä kysymys. Kasvaa koiranputkea. Anni. Mä kuuntelin Hannin oikeasti tuossa yhtenä kanssa päivänä. Tiedätkö, kun kaveri aina laittaa mulle tekstiviestillä semmoisen automaattisen vastauksen, mitä mä inhoan sanoen, can I call you late? Joo. Niin mä aina vastaan siihen erilaisen, please. Anni veti tekohampaat. Please call me Mr. Bombastic. Ja sitten aina se, you can call me Al. Can I call you late? No, you can call me Al. Anni sylkee mehut lakaslasi. Näkyykö toi tuke noissa meidän videoissa? Tee tosta video. Tee tosta video. Mä vaan kuvittelin sen. Niin, mä huomasin, sä et jo ehtinyt siihen, niin se tuli mehut nenästä. Kuten moni näkikin, niin tuossa videossa oli mukana Juha Perälä. Juha Perälä liittyy aamulypsyn vahvuuteen muistaakseni 2010 ja tuossa muutama vuosi sitten niin jäi eläkkeelle lypsystä. Juha Perälä on ihan mainio tyyppi ja meillä on monen monta hyvää yhteistä hetkeä ollut matkan varrella. Mä en tiedä, onko Juha Perälä tietoinen kukaan Howard Stern, mutta Howard Stern on ollut mulle aina semmoinen suuri idoli, mitä tulee radion tekemiseen. Mä joskus kattelin semmoisen elokuvan pienenä poikana kuin Howard Sternin intiimit osat. Ja se, mitä mä jotenkin opin Howard Sternin tavasta tehdä ohjelmaa, on se, että se ei välttämättä aina tarvitse niinku ihan olla totta. Mitä enemmän pistetään asiat läskiksi, muutellaan uutisia, muutellaan totuutta, niin voi olla, että se hauskuus tulee sitten sieltä. Kaikki ei aina tarvitse olla ihan niin kuin maailman parhaiten teknisesti toteutettua, mutta tärkeä on vaan se, että studiossa on hauskaa ja pistetään asiat läskiksi. Hyvä esimerkki on tämä seuraava klippi, eli oli joku uutinen, joku äiti oli pahoittanut mieleensä siitä, että Robinin kappaleessa Hula Hula on kuulemma aivan liian törkeät sanat, että lapset sitä kuuntelis. No me katsottiin vähän sitä uutista ja meidän mielestä siinä ei välttämättä ehkä nyt sit ollutkaan mitenkään törkeä se sanotus. Me ruvettiin miettimään, että mitä jos siinä olisikin vähän rivommat sanat. On tuossa niinku ihan siis selkeästi jotain siis sellaista. No on. Onhan siinä. Niin. Mutta toihan ei koko, tulit sä vaan niinku osan siitä biisistä. No joo, ei kun siis toi, niinku toi mieltä toi lähtee, että niinku tää loppuosa, niin
onhan tässä nyt siis, jos kuitenkin puhutaan niin kuin 7-vuotiaat lapset tanssii niin koulussa, kun niin tässä on esimerkiksi tämmöinen C-osuus on tämmöinen, tässä tulee nyt yksi kirosana. Okei, okay. No mä piippaan sen. Tässä tulee näin, että siispä heitä kledjut hittoon ja asetu nelin kontin, niin robbari hieroo pimpin märäksi ja tsekkaa sun takakontin. Näin hyvää seksiä harvemmin tulet siis saamaan, joten on oikeus ja kohtuus saada siementää sua naamaan. Niin sä ymmärrät, että... No joo, että onhan tossa kai... tavallaan, että sit kun sä kuuntelet biisiä fiilistä, että sä et huomaa ehkä noita sanoja. Ja, tota, ja se mikä, mä en tiedä otitko sä siitä vielä, mutta noissahan on aika monessa robbarin biisissä on tosiaan tää räppiosuus. Joo. Ja mä nyt tässä näin purin tätä settiä, niin jos otan otteen täältä räppiosuus. Tähän ei tietenkään, tähän mene robbarin piikkiin. Ei missään nimessä. Tytöille, jotka vetää spägää. Sori, mulla on vaan jotain räkää. Mutta sitä hoidetaan, ei siis hätää. Se ei ole huono asia. Mult heti tulee, kun neiti avaa rasian. Jihaa, nyt sen mä laitan ineen. Jihaa, meillä on anaalipileet. Jihaa, pallit puskee hikee. Uulalaa, sulla on kohta mällinen pikee. No onhan tää toisaalta... On se totta kai, lasten kevätjuhliin. On. Jos tätä niin nyt oikeasti niin rupeaa tällä ilman biisiä taustalla, että nythän tämä saa ihan eri tavalla. Nyt mä ensin tuomitsin tämän äidin, joka on tehnyt tästä hässä. Sellainen bläjäys, ja sitten ei mitään muuta kuin seuraavan kimppuun. Kuten mä tuossa äsken sanoinkin, niin mun mielestä hyvä radio-ohjelma koostuu siitä, että ei ihan pelkästään vaan ja ainoastaan lueta niitä päivän uutisotsikkoja, että meillä ei ole minkäännäköistä käsikirjoitusta koskaan ollut aamulypsy, että usein miten kun aamulla ajelen töihin, niin mietin siinä matkan varrella, että mikä voisi olla hauska juttu, ja sitten siinä aamun aikana luetaan lehtiä ja luetaan uutisia, ja aina kun joku saa vaan jonkun idean, niin lähdetään sitä toteuttaa. Mä kuuntelin jotain Järviradiota tai vastaavaa, ja siellä tuli sitten mainos joistain klassikkokokoelmalevystä. Siinä kyseltiin, että muistatko vielä 70-luvulta tämän hitin, muistatko vielä 80-luvulta tällaisen kultaisen rock'n'roll-kappaleen. Mä en todellakaan muistanut enkä tuntenut yhden yhtään artistia. Mulla tuli silloin ajatus siitä, että voisiko olla mahdollista, että me pystyttäisiin myös Suomi-opin kuulijoille vähän niin kuin vitsinä esittelemään artisteja, joita ei välttämättä ole koskaan olemassa, saati hittejä. Heitettiin koko setti ihan lonkalta. Ja kyllä mä ainakin aika legendaarinen klippi saatiin aikaiseksi. Mä laitan vaan tässä soimaan. Mä vaan joku vetää. Muistatko, kun Heikki Siimanen veti tortilla naamariin? Muistan. Tämä mä muistan. Muistatko vaan? Vuosi oli 77. Ja silloin kaikki veti. Jee! Yeah! Mä vedin tortilla naamariin. Mä vedin tortilla naamariin. Ja kaikki veti. Tortilla naamariin. Tortilla naamariin. Samalla sävelellä itse asiassa Aulikki Anttonen kohautti hitillään Hiirimatto. Missä mun hiirimattoni on? Joo, mä muistan, että tää oli mun suosikki. No niin, nyt ollaan sitten lämmitelty ja nyt päästään itse asiaan. Seuraavana on luvassa meikäläisen top 5 videopodcastit. Aamulypsyn kokoonpano on tällä hetkellä Janni Hussi, Tuukka Ritokoski ja meikäläinen. Eli kokoonpano on tässä aina vähän vaihtunut vuosien varrella. Totta kai se aina jännittää, kun kokoonpano vaihtuu, mutta kyllä mä oon aina huomannut sen, että kun tulee uusia ihmisiä studioon, niin se tuo myös vähän uutta sisältöä siihen ohjelmaan. Yksinkertaiset asiat saattaa usein naurattaa, kuten esimerkiksi se, että miten jonkun ulkomaalaisen presidentin nimi mainitaan. Se, mikä on kaikista tärkeintä, mikä on aamulypsyn kirjoittamaton sääntö, on se, että ketään ei dumata. Jos joku asia lähtee menemään siihen suuntaan, että tämä saattaa naurattaa, niin siihen on kaikkien pakko lähteä messiin. Tässä on siitä hyvä esimerkki. Onko mitään, Janni, mitään SM-voittoja? Onko mitään ihan terävintä riittääkö kärkeä ollut missä? SM-hopee? Mä luulen, että SM-hopee varmaan riittää nimittäin. Nyt se on semmoinen juttu, että sinä ja minä, niin me lähdetään Turkmenistaniin. Ai jaa. No selvä. Turkmenistan monelta tarjoaa maahan tuleville yksilöurheilijoille haluamansa koronarokotteen ilmaiseksi, mutta sun pitää olla siis niin kuin näyttöä siitä, että sä olet niin kuin ihan sen oman lajin
terävintä kärkiä sun omassa maassa. Jaaha. Mä nyt haluaisin no, tässä. No on vaikea arvata, mihin Jari tässä tukeutuu. Anna vihjeet. Minä, sukset ja hevonen. Ja Jetro Roasted. 2011 Joensuu. Kyllä, never forget. Mä oon edelleenkin hiihtoratsastuksen hallitseva Suomen mestari. Ja mä voin kertoa, jos jossain päin maailma Turkmenista, missä kansallislaji on se päättömän lampaanruhon heittäminen hevosen selästä. Jos ne osaa jotain arvostaa, niin hiihtoratsastuksen Suomen mestari. Kyllä. Turkmenistanin itsevaltainen presidentti Gurbanguly Berdimuhamedov. Ah, totta kaveri. Siis Gurbanguly Berdimuhamedov. Niin, mitä sä olit vielä tolleen? Siis Gurbanguly Turkmenry. Silleen, kun te olette ihan daiju, että tsennaa nyt tätä. Niin. Ei, kun mä luulen, että siellä... Jaa, jos sun rokote peruttiin mä just. Mä luulen, että sinne maahan pääsee vaan siis sillä tavalla, että en osaa sanoa siinä. Kuka on sut kutsunut sinne? Joo, ei passaa ottaa mitään pientä rohkaisevaa lentokoneessa, joo. Kun sitten voi pieni. Olla, että tähän joutuu ottamaan just, että tää niinku taittuu. Janni, mikä oli sun SM-hopea? Mistä se on? No, mennään tonne fitness-hympätyksiin. Jos mä lähden tänne Turkmeesta, niin todennäköisesti mun pitää ottaa niinku... Gurbanguly Berdimuhamedoville, niin näytille mun hevonen ja sukset, niin löytyykö vielä vanhat SMHP-bikinit kaapit? Itse asiassa ne varmaan löytyy vielä, mutta se on eri asia, että mahtuuko ne niin. Enää. Näytät vähän vaan. Pursuilee. Tossa ne on. Joo. Tossa ne on. Pikkusen on vielä kisaväriä tuolla hanurin kohdalla, mutta lausunperäistä presidentti. Niin. Niin. Oh. Voit käydä itse katsomassa. Se on just niin kuin mä sanoin. Gurbanguly Berdimuhamedov. Kyllä se on vaan. Niin, mä sanoin niin, just näin, ei niin mä sanoinkin. Se on. Tuttu kyllä. Kaveri. Gurbanguly, mikä se nyt sitten olikaan, voit itse koittaa sanoa perässä. Ei se ole radiotoimittajallekaan aina helppo, mutta ei sillä ole väliä. Siitä se hauskuus syntyy. Yksi hauskuus syntyy siitä, kun Tuukka Ritokoskia vedetään halvalla. Ja häntä vedetään usein. No minkä takia? Sen takia Tuukka on niin mahtava aamu. Tuukka tuli aamulypsyyn mukaan sen jälkeen, kun Juha Perällä lähti menemään ja otti saman tien oman paikkansa. Tämmöisenä nuorena teininä, joka tykkää kapinoida vähän meitä vanhuksia vastaan. Onneksi on kokemus ja sen tuoma ilo, jolla pystyy aina silloin tällöin tommosen nuorin keravalaisen kollin palauttamaan sinne, mihin hän kuuluu, eli ruohonjuuritasolle. Tuukka on äärimmäisen huono kaikissa sanaleikeissä ja sanakäännöksissä. Aina silloin tällöin pitää pudottaa kaverille pikku pommi. Tässä on siitä hyvä esimerkki. Olin pitkään miettinyt, että täytyy käydä tuolla Kampissa ja suomalaisessa kirjakaupassa, koska mä kävin hakemaan sieltä uuden kansion. Pistäytyä Kampissa vai? Joo, pistäytyä Kampissa. Tekis sulle ihan hyvää. Aina. Avaatko? No mitäs siinä? Mä väitän, että ei moni kuulijakaan tajua. Kaikki tajus, mutta ole nyt ystävä. Sä kävit pistäytymässä Kampissa ja mitäs sitten? Kisteytyä Pampissa. Ei toi se ole mikään sanaleikki. Just näin. No. No niin, no mutta olla. Sä menit nyt. Mä menin käymään Kampissa. Mikä siellä on? Suomalainen kirjakauppa. Yes, sir. What up? Ja kävin sieltä ostamassa. En tiedä aukesko tuo sanakäännös sullekaan, jos ei auennut, niin ei se mitään. Sit sä oot Tuukan kanssa samassa kerhossa. Nyt mennään eteenpäin. Kuten mä tuossa aikaisemmin mainitsinkin, niin aika usein, kun mä kuuntelen paljon radioa, niin mä kerään erilaisia ideoita muiden radio-ohjelmista ihan suoraan. Ja yksi hyvä esimerkki on Banned in Finland, maailman vaarallisin räppiohjelma, mitä me alettiin ihan tuosta lonkalta heittämään Suomi-popin aamulypsyssä. Olisiko ollut niin, että mä olisin kuunnellut bassoradiota tai jotain räppikanavaa ja kuuntelin sieltä semmoista todella katuuskottavaa räppiohjelmaa, missä kerrottiin erilaisista artisteista ja DJ:istä ja muista. Ja rupesin itse miettimään sitten, että voisiko aamulypsy taittua yhtäkkiä tämmöiseksi räppiohjelmaksi. Voitaisko me itse räpätä? Täältä lähtee tulemaan. Yeah. Onks tää hyvä? Tää on jees. Yeah. Alright. Yeah. MC John C. Carrot. 2019. Joo, mä tykkään pistää porkkanaa poskee, jos joku erehtyy mun ananaksen koskee. Lohkee saletisti, mä dikkaan vatuista ja makaronist. Ei tarvii vessa paperia ostaa, kun popsin papui varpusparvi mun jäljen postaa. Posliiniin, idolina mulla, Stevie Wonder ja histamiini. Yo! Joo! Make a shit, man! Yeah, ihan vaan. Kasvis räppikasis, frappikasis, chatti, yeah!
Anteek. Yeah. Ei aina mennä vaan. Hei. Pudottelee. Ihan rauha. Kerää itteni Toni. Jee. Kansi se bräppi on rulla. Anna se suoraan sun suu tulla. Bräppin sisällä on jalo tofu. Ja se totta kai herättää suurta. Joo. Oliko se siinä? Joo. Se on ollut siinä. Okei. Okay. Yeah. Anna mennä vaan. Hiputa jos vaan. Sä haluat Vegen kanssa chattaa, ala heittää tiukkaa läppää ja mee Vex! Ai. Vetää nöyräksi. Yeah. Tää on tosi tarina. Ihan oikeesti. Lihahimo tappaa maailma. Mä kerron siitä, miten lihahimo jätti mut. Kuokaa lihasyöjät! Kun mä heräsin, sä olit poissa. Vuosi oli 2004, mietin, onks mä ajoissa. Halusin porkkanaa, halusin kaalia. Halusin ympärilleni samanlaisia ihmisiä haalia. Hei! Kaikki sama unelma pelastaa maailma. Olla työtön makkaa sohvalle ja palleen raapia. Halusin olla suunnannäyttäjä. Jaa, vittu, musta tulikin työttömyyskassa täyttäjä. Mutta mainda, en mä flyda. Jos et snaija, niin tsiigaa mun paitaa, on veganisti. Veganisti! Veganisti! Kuulkaa lihasyöjät! Tiendä! Ja se paidaa! Kaikki messii! Siinkä mun paitaa! On veganisti! Ja veganisti, tätä osaatte! Kaikki lihasyöjät! Kuulkaa! Yeah! Hei, oikeesti. Tiippi shitti, imekää parsaa. Kuten näkyy, niin Annistakin on moneksi. Voi luoja paratkoon, tuolle klipille on naurettu. Se mikä on hauskinta, niin osa noista klipeistä löytyy myös YouTubesta, ja niitä on katsottu siellä satoja tuhansia kertoja, joten kyllä nuo videot ilmeisesti putoo teille, ja olette varmaan näistä suurimman osan nähnytkin. Ehkä myös tämän seuraavan. Osa teistä varmaan tietääkin, osa ei, mutta mulla on 4 pientä lasta. Vanhimmat on 6 vuotta, seuraava on 4 vuotta, ja nyt sitten nuorin mukula, tulokas poika, on 10 kuukautta vanha. Näin ollen voi ajatella, että mä oon viimeiset 6 vuotta nukkunut tosi, tosi vähän. Ja silloin aina kun tulee nukuttua vähän, silloin ollaan väsyneitä. Ja silloin kun ollaan väsyneitä, niin silloin yksinkertaisetkin asiat saattaa vähän naurattaa. Mä en muista mikä aamu se oli, mutta se oli aamun ensimmäinen spiikki. Istuttiin Perälän kanssa, avattiin lehdet ja siinä oli uutinen pöllötatuoinneista. Mutta heillä on hyvä suhde. Se on pääasia kai nyt tässä. Ei, mä sanoin, 2 ihmistä on onnellisia. Heillä oli yhteinen kuruhanke ja vaikka se kaatukin, niin rakkaus pysyy. Kuuntele tää. Hei, totta kai kosinta on semmoinen asia, mikä on varmasti edes no, ja ajankohtainen, mutta on heillä jotain muuta, mikä heitä yhdistää. Pari juhlisti rakkauttaan elokuun alussa ottamalla yhteiset tatuoinnit. Nyt molempien käsivarsia koristaa pöllötatuointi. Ei, mutta Juta, ehkä se symbolisoi sitä. Mutta ne ei ole ihan samanlaisia. Ne ei ole ihan samanlaisia. Jutalla on viirupöllö. Ei sillä mitään viirupöllöä. Tatuoja teki hänelle viirupöllöä. Et voi harmaa pöllöä tehdä Juhalle ja viirupöllöä. Piti olla molemmilla sama. Ei kun kuuntele nyt. No. Jutan tatuoinnissa. Pöllöllä on lukko. Avat silmälasit. Sellainen pieni. Ihan pieni hattu. Jutan tatuoinnissa on lukko ja Juhalla on avain. Joten siis, siinä vähän niin kuin molemmille omat symbolit. Kyllä. Pöllö pitää kädessä. Pöllöllä on siipi. Eihän pysty avaimia edes käyttää. Että tämä on niin kuin todella symboli. Ja mikä lukko pöllöllä voi olla? En mä tiedä. Tämä on joku tämmöinen symboli. Ehkä selässä joku lukko, niin ei pysty päätä kääntämään. Se on semmoinen jäykistetty niska ollut pöllö. Joo, no, tämä on. Hieno. No, hyvä juttu. Pitää Hei. Muistaa toi pöllötatuointi. Joo, ehdottomasti. No niin, 4 klippiä takana. Nyt on naurettu sitten myös Jutan ja Juhan pöllötatuoineille. Nyt päästään sitten vihoviimeisen klipin kimppuun.
Aamulypsy on tehty jotenkin tosi pienellä porukalla. Meillä ei koskaan ole ollut mitään tuottajaa niin kuin suurissa radio-ohjelmissa. Nykyään meillä on Elina, joka toimittaa meille vähän uutisia, mutta koskaan meillä ei ollut sellaista tuottajaa, joka ottaisi puheluita vastaan esimerkiksi kuulijoilta. Että aina kun otetaan puhelu studioon, niin se saattaa olla joku ihan random tyyppi. Kun ohjelmaa tehdään kuitenkin livenä ja mitään ei ole käsikirjoitettu suunniteltu etukäteen, niin aika usein se on riski ottaa se puhelu studioon. Koska voi olla, että mä jauhan jonkun juuri sen ihmisen kanssa 2 minuuttia, näin ollen mä en kerkeä valmistautua siihen seuraavaan spiikkiin. Kun biisi loppuu, niin yhtäkkiä se jostain ihan tyhjän päällä. Tähän on kuitenkin keksitty loistava ratkaisu, nimittäin se, että aina silloin tällöin juontajat itse voi soittaa studioon. Nyt te näette videolta ehkä sen soittajan, mutta kuulijat eivät ole koskaan nähneet, että kuka sinne studioon oikeasti soitti. Jokaisella on tietenkin ehkä pieni aavistus siitä, kuka on Handeli. Mutta nyt lähdetään kuuntelemaan mun mielestä mun suosikkiklippiä. Se on se, kun Handeli soittaa ja ottaa osaa. Keskusteluissa puhuttiin, voiko viinaa tilata kotiovelle. Huomenta, huomenta. Kukas siellä? Anni ja Juha on täällä ja Jaajo myöskin. Terve. Hanski, moi. En välttämättä nimeä halua lähetykseen. Joo, ei se onnistu. Me voidaan käyttää vaikka nimeä Handeli. Tilasi virastani viinamäärä koe. Toimii. Kiitos, Handeli. Kiitos. Kiitos. Toimii. Näinhän se on. Kyllähän se viinamäyräkoira toimii. Ja Handelin puheluitahan löytyy useampikin, kun lähdet vaan googlettelemaan YouTubesta tai muualta, kuten myös aamulypsyn klippejä. Mutta onko sulla mielipidettä siitä, mikä on sun lempariläppä, mikä on aamulypsyssä tehty tai tempaus? Heitä se tuonne kommenttikenttään, jos ehkä jossain kohtaa tehdään joku aamulypsy top 5 2.0 teidän lypsytuben katselijoiden suosikkipläjäykset, niin siitäkin voisi tulla ihan hyvä. Hyvä, hauska sunnuntai. Mulla on yksi pessuklippi teille vielä luvassa tässä ikään kuin mainosten jälkeen, joten älä lähde vielä mihinkään. Nimittäin muistutetaan teitä tämän ohjelman yhteistyökumppanista, eli RuutuPlussasta. Nyt menet osoitteeseen ruutu.fi/lunasta ja menet sieltä katsomaan, että mistä löytyy kohta, mihin voit kirjoittaa lypsytube. Sä saat nimittäin alle 10 € 8 kuukaudeksi RuutuPlussan käyttöön. Käytä se. Ja muuten ota meidän kanava seurantaan, niin sitten, että ei me ensi kerralla ohi, kun tehdään tämmöisiä aamulypsyn koosteita. Nyt mennään tuohon vikaklippiin, joka liittyy vähän mainostamiseen. Mainostajat tietenkin on se, jotka maksaa meidän juontajien leivät. Mainostajat on isossa roolissa aamulypsyssä. Ja me otetaan ihan tosissaan, totta kai, jokainen promokampis me yritetään aina pistää siihen 110. Kuten mainitsinkin, niin meillä ei varsinaisesti ole aina ollut tuottaja, joka tarkoittaa sitä, että kun meillä on erilaisia jotain kamppiksia tai muita, niin voi olla, että ne menee vähän ohi tai me muistetaan just vasta sillä hetkellä, kun me tehdään ohjelmaa, että hei, oliko meillä joku promo, mitä mun piti muistaa sanoa ja muuta. Aika usein ne tulee mainosten muodossa, ne tulee sähköposteissa, mutta aina välillä ne oli kyllä ihan sitten paperille tulostettuna, että muistajaa jo sanoa, että Korkeasaaressa on kissojen yö perjantaina. Yhden kerran mä sitten lähdin kiskasemaan lonkalta mainosta huvipuisto Nierfaarille, jota ei ilmeisesti ole enää olemassa. Toivottavasti se ei johtunut tästä klipistä, mutta mä oon kyllä vahvasti sitä mieltä, että sillä rahalla, mitä siitä on joskus aikoinaan maksettu, niin tämän klipin myötä he on saaneet 10-kertaisesti takaisin. Tämän klipin myötä mä sanon kaikille erinomaista sunnuntaipäivän jatkoa, aurinkoista kevättä ja katsotaan, olisiko ensi sunnuntaina sitten taas joku uusi jakso luvassa. Moi moi! Pakko se vaan myöntää, että Anni, sulla on kyllä todella aika pitkälle samalla ääni kuin Johanna Kurkelalla. Kiitos Jari! Oi. Kiitos. Hei, pakko tässä kun on 1,5 tuntia aamua jäljellä, niin onko meillä jotain promoja, joo, mitä pitäisi pyöräyttää tästä pois alta? Meillä on tämä huvipuiston Miefaa. Miefaa on tota. Joo. Euron huvipuisto Niifaa, eli lähellä, mutta kaukana. Riippuu tietenkin siitä, missä asut, niin toivottaa tervetulleeksi
Lapset ja lapsenmieliset. Niefaassa viihtyy koko perhe. Aamusta iltaan. Huvipuistolaitteita, kotieläimiä, ruokaa ja juomaa. Kyllä. Tervetuloa.